Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Tomb Raider 1-3 remasteredia ja tosiaan Tomb Raider 1 peliä ja neljäs kenttä on luvassa seuraavaksi Tomb of the Kuolopek. Ja tänne päästiin Lost Valleysta salaisesta sisäänkäynnistä vesiputouksen läpi, joten mennäänpä tutkimaan mitä tästä haudasta löytyy. Tervetuloa Kuolopekin hautaan ja lähdetään tsekkailemaan vähän tätä, että mitä meillä on tarjolla täällä näin. Tää on ihan kivan näköinen mesta tää. Tuleeko tonne? En tiedä, onko toi joku auringon valo vai mikä kajastus, mikä toi kuuluis niinku olla. Katsotaan, se on näköjään kiinni tossa varsinaisessa. Tässä on vähän punainen hohto verrattuna tähän tämmöseen niinku kellertävään ulkonäköön niinku, tai tämmöseen kullanväriseen, mikä on tää niinku aikaisemmin ollut. Silleen visuaalinen tyyli muuttuu jonkun verran tässä. Sieltä tulee tommonen Dressman kävelyä ja tuleva kiven lohkare. Tässä on vähän jännä tässä. Tuo kiven lohkare tulee tuolta alas, niin tulee tonne, vähän tonne napsuna tuohon kuulokkeisiin. Että se nyt ei ollut oikein sen hirveen hyvä, mutta eipä se haittaa, mitään. Sieltä tulee vähän raptoreita päälle, Täytyy kaudelle antaa selkäsauna niin sanotusti. No. Tossa kun juoksee tolleen nyt selän takana, niin nehän ihan hirveästi mitään näköjään pyristele. Mutta niin kivi tuli täältä. Siinä oli tommonen perus Indiana Jones-mainen ansa. Mutta sinne me ei vielä päästä. Täytyy lähteä etsimään ratkaisua, että miten me ylipäätänsä päästäis tonne. Tuolla noin ovet kiinni. Eli ainoa suunta on tänne sitten ja lähdetään tätä mysteeriä tutkimaan. Tässä on oikeastaan, tiedätkö, onko se nyt sinänsä sama, että minne me mennään. Käydäs kurkkaamassa vaikka niin sitten eka tästä suunnasta. Ne on. Täällä on heti tämmöstä pientä pusleen niin sanotusti luvassa. Ja tästä tonne tuli tämmöstä kaunista musiikkiakin heti. Hetkinen. Edetään tästä. Se siirretään paikkaansa, joo. Kyllä. Mutta niin oliks meillä tässä. Jaa, tosta pääsee. Tästä pääsee siirtymään. Mä katoinkin, että onko tässä niinku mitään vaihtoehtoja. No niin. Täältä pääsee hyppää sitten niinku tonne. No, sinnehän me mennään sitten ekana. Tää on ihan mukavaa, että sen tällaista pientä pulmanratkontaa ja muuta. Tää Kuolopekin hauta nyt ei ole mikään älyttömän iso kenttä, että saadaan tässä hetki kulumaan ja menee varmasti ihan mukavasti tämän yhden jakson verran tässä näin. Täällä tutkiskellessa tätä mysteeriä. Siinkin on joku. Hitto kun ei meinaa oikein nähdä mitään, mutta kyllä. No niin, saatiin kuvakulmakin tuohon tolleen kivasti. Noin. Tännekö sitten vielä siitä. Noin. Ja tosta. No. Siitä vetäis tää toiviipun nyt. Ensiksi toi siirtyy toi jalusta tonne. Eli joo. Oho, eniks mulla helttii tossa? Ei jumalauta. Ei perhana. Niin vetäs tästä näin, niin saadaan nää linjaan tonne. Noin. Nyt pitäis olla niinku tää reitti avoinna meillä täällä. Noin. Sitten tästä on rauhallinen kävely tuohon noin.
saadaan napattua siitä kiinni. Pitäisiköhän mun tästä vaan juosta ja hypätä. Ainakin se pääsee sit kivasti. Sitten tuolla on noi piikit ikävästi alla, mutta mä luotan siihen, että me päästään tuolla hypyllä tänne perille, niin kuin me päästiin kiinni. Saatiin sieltä ensimmäinen ovikin auki. Tässä on muuten se yksi inkamuumio, mikä tarvii löytää, jos haluaa sen saavutuksen. Mulla on se itse asiassa saavutus, kun mä kävin täällä jo pyörähtämässä tossa. Mutta tota niin, noin. Kävin täällä tosiaan pyörähtämässä, mutta äänien kanssa oli vähän ongelmia. Tai ne oli jotenkin tosi hiljaisella noin peliäänet. Toivottavasti ne on nyt vähän korkeammalla. Mä huomasin, että ne nyt on joka tapauksessa aika hiljaisella, mutta tota niin, koitetaan niinku pärjäällä. Ei vittu, sieltä tulee toi. En pelannut siis tätä kokonaan. Ei vittu. Kokonaan läpitte. Sillä nauhoituksella tuli sitten sekattua se ja se nyt ei sitten tota niin, näköjään ihan sitten mennytkään niin kuin piti. Mutta kokeillaan uudestaan tässä näin. Sitten seuraavaksi tänne. Nämä nyt on semmosia aika selkeitä, että tässäkin niin kuin näkyy selkeästi tässä näin, että tälle voi tehdä jotain. Noissa on tommonen niin kuin vielä tommonen NS-kahvan merkki näissä ja tääkin on vielä eri värinen, niin tästä ei nyt sinänsä voi niin kuin erehtyäkään. Sitten voidaan tätä siirtää tästä vielä. Voisi vähän vaihtaa tätä kuvakulmaa kauemmaksi. Tässä ottaa vaan toi. Painoisiko tuo luukki? Niin, luukkinappihan mä painoin, niin ei se tietenkään silloin mitään ihmeempää tee. Tästä me juostaan ylitte. Ja sitten tuot seuraava ovi aukenee. Voisi tätä kuvakulmanappia taas vähän painaa ja muuta. Tästä kun kävelee tähän reunalle, niin voimme kurkata sinne niin, ja sinne ei kannata mielellään tipahtaa, eli tosta. Oho, vittu se hyppäs. Hyvä, otin kiinni, kun sehän perhana katon kautta meinas pompata tonne alas. No joo. Niin sanotusti vaarallisia tilanteita, mutta Lara selviää. Mennään tänne vielä. Pyörähtämöö. Välillä voisi aina vähän katella. No joo, tossa on muuten aika hyvän näköinen tekstuuri tässä seinässä, kun vertaa tuohon alkuperäiseen muuta, että tota. Kyllä täällä niinku silleen, voin sanoa ihan, että kelpaa seikkailla. Tässä on aika perinteinen ansa taas. Ja sitten sudet tulee aika kovalla ryminällä päälle täällä. Täällä on joku muutama luurankokin, että täällä on jotkut muutkin käynyt vissiin pyörähtämässä ja ihmettelemässä tätä. Ja tota niin, en tiedä, onko ollut muita tämmöisiä tutkimusmatkailijoita vai sitten jotain muuta porukkaa. Oh, taas tää kuvakulma on tommonen. Tossa on taas tämmönen lohkare, mihin pystyy tarttu kiinni. Vedetään sitä vähän tästä taaksepäin, niin päästään etenemään tässä hommassa. Noin, jostain tosta. Oho, mä ajattelin, että mä juoksen tosta, mutta se ei mennytkään siitä niin. Liuhtiin alas, mutta ei se ihan hirveästi onneksi hidastanut tätä meidän etenemistä. Mutta tota niin, sinne voi kommentoida itsekin, että onko minkälaisia muistoja Tomb Raiderista YMS, että kuitenkin ihan hienoja gameja ollut aikanaan ja näin, niin siinä oli meille tommonen pieni helttipikappi. Se täytyy napata talteen, ja mä ajattelin tässä itse asiassa, että niin, täytyy varmaan tota niin koittaa nyt ainakin täältä perustsäädön ne kaikki salaisuudet, koska
koska me ollaan tosta muistikentistä mun mielestä saatu, niin tosiaan hyvä täältäkin sitten napata ne messiin. Seuraava lipu täältä ja sitten on Tanin mahdollisuus päästä etenemään taas. Pikkuhiljaa Lara ratkoo tätä Kuolepekin pulmaa täällä. Tuo on kyllä toi mun heltti on vähän pelottavan näköinen, että kun mulla ei nyt ole kuitenkaan mikään no health-backs homma menossa, niin otetaan sitä taas ihan vaan varmuuden vuoksi tota helaa vähän lisää. Noin. Onko täällä nyt tota sitten mikä tilanne? Tää missin mennä sitten jatkaa matkaa tonne etiäpäin. Mikäs täällä on muuten 2/8 ja 0/3 tällä hetkellä toi tilanne noissa pikapeissa, mutta sehän on vielä ihan hyvä. Koska tota niin, no tässä on itse asiassa mä tiedän kyllä, että tässä on salahuone jossain tässä näin. Oi vittu. Se oli jossain näissä täällä ylhä. Itse asiassa taitaakin olla just toi, se taas pätkäs ton ohjaimen tosta. Otetaan sitten ihan kävele. Ei vittu. Lopeta se. Tässä meinaa käydä heikosti. Heikosti meinaa käydä tossa. No niin. Eli tonne. Tonne sitten. Noin. Siellä on vielä alhaallakin lisää. Noin. Saatiin kaksi salaisuutta kerralla. Piikit on täällä vähän tälleen inhottavasti. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Täältä pääsee onneksi kävelee pois. Se on ihan silleen asiallinen homma. Mä en tiedä, tuliko mulla äsken damakea noista piikeistä, kun mä hyppäsin. Missiinkin. Hui. Älä huiho tolleen, älä pelottele tolleen. Täältä näin. Kyllä se aina, kun on tutkimusmatkailija, niin tietää mitä tekee. Tuo kuvakulma vaihtuu, niin rupesi juoksen vahingossa väärään suuntaan. Miten päin tästä oikein pitäisi liikkua? No niin. Saatiin se kuvakulma takas selän taakse. Täällä taitaa olla tuo Kuolopekki kuule paikan päällä, niin sanotusti. Katsotaan. Mä menen tässä nopeasti fotomodeen. Vittu! Oho! Jaa. No se Kuolepekin vartija näköjään kaatu siihen, niin sitä mulla ei ollut tarkoitus tehdä, mutta sitten tuli saavutus näköjään. No niin, mutta joo, saatiin se saavutus siitä tosta noin. Seuraavaksi meillä ei varmaan, me ei tarvii mitään muuta kuin napata tästä mukaan tää relikki täältä ja lähtä karkuun. Eikä tässä sen kummempia. Se vähän sortuu tää paikka tässä näin, mutta se ei Laraa häiritse. Nyt lähdetään pois täältä musiikkien tahdissa. Lähdetään tuonne. Täällä oli tällainen aukko. Saatiin löydä pelun kaikki salaisuudet, no niin. Vielä kun pääsis täältä. Liikkumaan oikeaan suuntaan. No niin. Pelsin mennä näitten kontrollien kanssa vähän sekaisin. Täällä on tota niin pari pikappia. Saatiin siitäkin toi perun salaisuudet homma, minkä mä halusin nyt saada muissa paikoissa, niin itse nyt ei, se on ton näköinen tossa, ei välttämättä ole pakko käydä hakee.
Yksi tommonen keräilykohde vielä uupuu. Se täytyy hakea seuraavaksi. Se on tää Larssonin luona sekin. Tässä vaan tosta vedestä nousta nyt nopeasti pois. Tässä ammutaan nyt vähän sitä kaveria siellä. Noin. Sehän antoi meille vähän lämää. Täytyy katsoa, että joltaisi ottaa vielä toinen semmonen pikku helttipäkki. Täällä oli nimittäin mun mielestä jotain vielä täällä ylhäällä, kun tuossa tuoksee ohette. Niin. Annetaan sen kaveri olla siellä hetki aikaa rauhassa. Noin. Toivottavasti tää nyt kaikki äänenvolyja ja muiden puolesta niin silleen kondiksessa, että tota, niin ei tarvi enää tehdä mitään ihmeempää tässä. Voitais sille vähän turpaa kaverille. Kyllä se aika kovaa damakea tekee, mutta ei meidän tarvinnut tossa enää sen kanssa sen enempää painiskella. Oh, you have my total attention now. Noni. I'm not quite sure if I've got yours though. Hello? I'll heal and hide you to a barn door yet. Of course. You and that driveling piece of the skion. You want to keep it so bad? I'll harness it right up your... Wait. We're talking about the artifact here? Damn straight we are. Right up. Hold on. I'm sorry. This piece you say, where's the rest? Miss Natler put Pierre DuPont on that trail. And where is that? Ha! You ain't fast enough for him. So you think all this talking is just holding me up? I don't know where his little jackrabbit frog legs are running him to. You'll have to ask Miss Natler. Larssoni yritti yllättää, mutta... I will. Kiitos, mutta ei kiitos. Noniin. Perunluku saatiin loppuun. 3/3. Salaisuudet ja keräilykohteet 8/8. Ja tapot 7. 1,39 kilometriä kuljettu matka ja 0,5 käytettiin noita lääkintäpakkauksia. Katsotaan vielä tämä demo tästä ennen kuin siirrytään seuraavaan paikkaan. Located now to St. Francis's Folly, new temptations torment me. Rumor amongst my fellow brothers is that entombed beneath our monastery is the body of Teoken, one of the three legendary rulers of the lost continent Atlantis, and that with him lies his piece of the Atlantean Skion, a pendant divided and shared between the three rulers, which curbs tremendous powers. Powers beyond the Creator himself. My toes sweat at such possibilities, lying so close to my mortal self. Each night, I beat myself rid of these fantasies, but it is indeed a test. Pierre, you litterbug. Pierre, you litterbug. Legendaarinen lausahdus tuokin. Mutta joo. Me olemme nyt täällä Sir Francis Follissa, vai miten se nyt oikein menikään, ja saatiin toi perunluku pakettiin, niin tota, meikäläinen kiittää, kuittaa, ja tota, niin nähdään seuraavien videoiden parissa.